tekee teille sanoa, että hello. Kun meillä puhutaan nykyään niin montaa kieltä, niin mä välillä tervehdin ihmisiä suomenkielisellä, että hello, koska meillä puhutaan englantia, suomea ja pitsiniä, niin tuntuu, että kieli kääntyy välillä vaan niin kuin tolle vieraalle kielelle. Ja sanotaan nyt sitten vielä suomeksi, että tervetuloa kaikki. Ja mä toivoisin, että jokainen, joka voi, niin ottaisi yhden askeleen eteenpäin, ihan niin kuin lapsena, kun ootteko te leikkineet sellaista, kun oltiin peiliä. Ja toinen oli selin näin ja sitten toinen kosketti ja sitten sai aina tulla tai väriä, että kaikki ollaan punaista, niin eteenpäin ja mustaa, niin yhden askeleen eteenpäin. Nyt kaikille, joilla on mustaa tai punaista tai valkoista, niin yksi penkkirivi eteenpäin, niin Tervetuloa tänne, koska mä voin kertoa teille sen, että täällä edessä sen Jumalan henki on kaikista voimakkain ja vahvin. Ja sitten vielä sellainen asia, koska Jumala siunaa yksimielisyyttä ja sitä yhtä sydäntä ja sielua. Kiitos. Jumala tykkää siitä, että me oltaisiin niin kuin yhtä perhettä ja oltaisiin lähellä toisiamme. Ei pelättäisi toisia ihmisiä, vaan mieluummin rakastettaisiin heitä ja halattaisiin ja toivotettaisiin tervetulleeksi. Ja nyt jos te uskallatte suomalaisina juroina ihmisinä, niin halatkaa nyt sitä naapuria. Tai jos ette halaa, niin tervehtikää edes ja sanokaa, että kiva juttu kun tulitte, vaikka oli vähän sateinen ilmakin. Kun pääsit tulemaan, se on vaan Simoa ja sanoi, että kiva kun pääsit tulemaan tähän koko ajan. Jotenkin semmoinen asia, että Jumala haluaa meitä vapauttaa monista näistä tämmöisistä kansanperinteistä ja kaavoista. Näin kun on perheessä tullut muualta kulttuurista ihmisiä, niin nyt mä vasta niin kuin huomaan sen, kuinka me suomalaiset ollaan kauhean jäykkiä ja jäyviä ja tylsiä ja rakkaudettomia ja aika töykeitäkin oikeastaan. Vierasmaalaisten silmissä. Mä oon huomannut sen, että kun Simonkin lapsia on meillä ollut, ja hänen sukulaisiaan, hänen veljiään ja siskojaan Australiasta ollaan tavattu tässä kesän aikana, niin kyllä se heidän kohteliaisuus ja se kielenkäyttö ja se lempeys, niin kyllä mä sanon, että meillä on aika paljon oppimista. Katson siis ihan itse, katson peiliin tässä asiassa. Että opittaisi olemaan niin kuin semmoisia kohteliaampia jotenkin toinen toisillemme. Että vaikka se tietysti englannin kielessä on vähän semmoista please ja tällä tavalla, että se on vähän semmoista muodollista, mutta kuitenkin niillä sanoilla on oma merkityksensä. Kuitenkin niillä on merkitys, että me sanomme ja avaamme ovea ja kysytään joka aamu, että kuinka nukuit ja sillä lailla. Se tuntuu meistä suomalaista vähän hullunkuriselta, että joka aamu kysytään se sama kysymys. Koska me emme Suomessa niinkään tällä tavalla tee, mutta se on nyt sellainen kohteliaisuuden ele. Jumala auttakoon meitä tässäkin asiassa pääsemään pois semmoisista vanhoista tavoista ja tottumuksista. Et jos meidän kotona ei olekaan oltu niin herttäisiä ja ystävällisiä silloin lapsena, meitä ei ole ehkä meitä on aika karustikin herätetty aamulla. Mä muistan ainakin, meillä oli vähän ikäviäkin herätyksiä, kun isä oli niin tämmöinen mieleltänsä, ei ollut tasapainoa mielen alueelta, niin ne herätykset joskus oli aika rumiakin. Ja se, että nämä taustat meillä vaikuttaa valitettavasti. Ja sitä mä pyydän, että Jumala parantaisi kaiken sen, semmoisen vääränlaisen mallin, mitä meidän kodeissa on meihin kylvetty, että me vapauduttaisiin täydelliseen Jumalan pojan vapauteen ja Jumala voisi eheyttää ja parantaa meidän kaikki ne mielen mustelmat ja sielun haavat,
Herra, mä rukoilin oikein heti tässä alussa, että tämmöinen parantava voitelu voisi tänä iltana meitä kohdata tässä tilaisuudessa. Ja sitten ihan näitä käytännön juttuja, että me ollaan sille ajateltu, että toi kahvila ei toimisi tämän kokouksen aikana, että ennen kokousta sitten kokouksen jälkeen, että ei kukaan häiriintyisi sit siitä, että tulee semmoista edestakaista liikehdintää. Ja meillähän on Rose-Ibia, joka on Guinealta. Rose, nouset sä esittäytyt vähän, kaikki varmaan kyllä arvaa. Eli hän on Guinealta ja hän on ollut lähetystyössä 12 vuotta ympäri maailmaa ja hän tänä iltana, hän on valtavia Jumalan asioita, mitä Jumala niin kuin häntä käyttää. Monella tavalla hän laulaa ja tänä iltana hän tanssii meille semmoisen kuin Matteus evankeliu 28. Aivan mahtavia asioita. Ja sitten Marja-Liisa on luvannut todistaa tänään, mitä Jumala teki hänen vaikeissa leikkauksessaan rukouksen kautta. Mä luen teille tästä, tää vähän, mä yritin tätä niin lyhentää, että tämä ei olisi niin pitkä. Mä olen sanonut Jumala, että minä tiedän, mitä mä siellä sanon tänään, että pikku silmässä oli Jumala edessä, että en mä tiedä, että mitä mä sanon niille tänään. Niin heti sanotaan psalmi 17 ja sitten siitä eteenpäin 18, niin mun täytyy nyt tää lukea sitten teille. On tää sellainen rukous myöskin niin kuin meille kaikille sekä tähän illan alkajaisiksi, eli se alkaa näin. Kiittäkää Herraa kaikki pakanat, ylistäkää häntä kaikki kansat, sillä hänen armonsa meitä kohtaan on voimallinen ja ne uskollisuus pysyy iankaikkisesti, hallelujaa. Ja sitten psalmi 18. Tästä mä vähän hypin tässä näitä, en ihan jokaista jaetta lue. Kiittäkää Herraa, sillä hän on hyvä, sillä hänen armonsa pysyy iankaikkisesti. Näin sanokoot ne, jotka Herraa pelkäävät, sillä hänen armonsa pysyy iankaikkisesti. Ahdistuksissani minä huusin Herraa, hän vastasi minulle ja asetti minut avaraan paikkaan. Herra on minun puolellani, en minä pelkää, mitä voivat ihmiset minulle tehdä. Herra on minun puolellani ja auttaa minua, ja minä saan ilolla katsella vihamiehiäni. Parempi on luottaa Herraan kuin turvata ihmisiin, ja parempi on luottaa Herraan kuin turvata ruhtinaisiin. Ruhtinaihin, eli ruhtinaas, niin kuin rahan ruhtinaaseenkin. Et parempi on Jumalaa luottaa kuin tähän rahan ruhtinaaseenkin ja mammonan valtaan. He piirittävät minut joka puolelta. Herran nimessä minä lyön heidät maahan. Niin kuin meillä, että he minua piirittävät, he sammuvat kuin orjan tappuroissa, Herran nimessä minä lyön heidät maahan. Sinä sysäsit minua kovasti, että kaaduin, mutta Herra auttoi minua. Onko mahdollisesti monikin kokenut tämän saman, että hän sysäsi minua, mutta Herra auttoi? Kyllä minä uskon, että me ollaan jouduttu monetkin tällaisen tilanteen kohteeksi. Herra on minun väkevyyteni, ylistysvirteni, hän tuli minulle pelastajaksi. Riemun ja pelastuksen huuto kuuluu vanhurskaiden majoissa. Herran oikea käsi tekee väkeviä tekoja. En minä kuole, vaan elän ja julistan Herran töitä. Herra minua kuritti, mutta kuolemalle hän ei minua antanut. No minun kohdalla se kyllä pitää paikkansa. Hän on kyllä kuritti minua aika paljon silloin, kun mä maailmassa olin. Ja hän tiesi, minkälainen mä olin. Oli niin ylpeä ja semmoinen kuningatar, kuulkaa, että kyllä hänen täytyy todella kurittaa minua ennen kuin se ylpeys. Ja niin mä todella sanoin, että kaikki vaan, Herra, että mitään en tee, jos et sinä käski. Ja mä niin kuin toivon, että jos täällä on joku sellainen ihminen, tällä hetkellä vielä, joka jotenkin niin kuin haluaa sitä omaa tahtoa ja että se sydän ei ole kokonaan Jumalan ja se, että kun Jumala
haluaa niin kuin käyttää meitä ja viedä eteenpäin, niin mä rukoilen sitä, että kaikki semmoiset jääräpäisyys, ylpyys, uppi, niskaisuus väistyisi meidän yltä, että me voitaisiin nöyrtyä ja sanoa, että ilman Jumala sinua minä en voi mitään. Minä en ainakaan voi. Minä en voi tätä Herran työtä, mutta minä en myöskään voi mitään maallisia tehtäviä tehdä ilman Jumalaa. Ja Jumala on puhunut mulle esimerkiksi siitä, että jos mä soitan vaikka jonnekin ihan tavalliseen virastoon, jotain asiaa hoidan, tai mihin tahansa, niin hän on aina sanonut, että muista, rukoile ensin. Koska minä avaan kaikki nämä ovet. Että niin kuin kaikessa Jumala haluaa olla mukana. Jos me tehdään sillä tavalla, että me halutaan, että tässä Jumala sä voit olla mukana, mutta ei tuota kyllä, mä tuon itsekin. Mutta Jumala on herrasmies, hän kyllä antaa meidän itsekin sitten yrittää, mutta joskus on niin, että se oma yrittäminen ei välttämättä onnistu. En minä kuole, vaan elän ja julistan Herran töitä. Avatkaa minulle vanhurskauden portit, käydäkseni niistä sisälle kiittämään Herraa. Minä kiitän sinua siitä, että valitsit minulle, että vastasit minulle ja tulit minulle pelastajaksi. Se kivi, jonka rakentajat hylkäsivät, on tullut kulmakiveksi. Herralta tämä on tullut ja on ihmeellinen hänen silmissään. Tämä on se päivä, jonka Herra on tehnyt. Riemuitkaamme ja iloitkaamme siitä. Oi Herra, auta! Oi Herra, anna menestys! Siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimeen. Me siunaamme teitä Herran huoneesta. Herra on Jumala ja hän antoi valon meille loistaa. Sitokaa juomauhrit köysillä alttarin sarviin asti. Sinä olet minun Jumalani, sinua minä kiitän. Minun Jumalani, sinua minä kunnioitan. Kiittäkää Herraa, sillä hän on hyvä, sillä hänen armonsa pysyy iankaikkisesti. Simo on meille saarnannut tuolla, siis mehän ollaan Vorsasta, meillä on siellä semmoinen kuin ystävä kirkko ja Simo on siellä pastorina. Hän on meille saarnannut just tästä, että minun Jumalani, että me omistettaisiin, että hän on todellakin minun Jumala. Eikö se ole hienoa sanoa, että mulla on niin kuin oma Jumala-suhde. Että taivaan Jumala on minun Jumala ja sinun Jumala ja Pertin Jumala ja Kaijan Jumala ja Liisan Jumala. Ja siinä on niin kuin sellainen omistusliite. Eikö niin sanottu, että tämä on minun mieheni? Niin siinäkin on omistusliite, eikö niin? Se on ihan erilainen, että jos hän sanoo, että minun mieheni, niin siihen ei ole niin kuin mitään kenelläkään oikeutta. Ja se on ihan sama, kun sanotaan, että minun Jumalani. Jumala tykkää siitä, kun me sanotaan, että minun Jumalani ja Isäni, ja arvostetaan häntä ja kunnioitetaan häntä myöskin Jumalana, Isänä, Luojana, kaikkivaltiaana. Ja mä laitan nyt tästä sitten nämä rukouspyyntölaput kiertämään ja sitten näistä meidän kokouksista. Eli meillä on tehty tämmöinen pieni luntilappu. Täällä sisällä on aina nämä meidän seuraavat kokousajat ja meidän yhteystiedot. Jos haluatte ottaa, niin voitte ottaa mukaan. Ja sitten jos haluatte vaikka antaa jollekin, niin sitten vaan vaikka naapurille tai kaupan kassalle ja kutsuu tulemaan meidän kokouksimme. Eli meillähän on tarkoitus täällä pitää kokouksia, tai olemme varanneet tämän paikan, sanotaan näin, niin kerran kuussa nyt joulun saakka. Ja sitten katsotaan, mitä tehdään. Lisätäänkö kokouksia täällä vai lähdetäänkö jonnekin muualle, mitä se Jumala haluaa, ei tiedetä vielä. Sitten mä laitan tähän myöskin kiertämään tämmöisen kansion, missä on, niin voi laittaa yhteystiedot, jos haluaa, että laitetaan teille joskus vähän viestiä ja sähköpostia tai kirjettä tai muuta, niin mä laitan nää nyt tässä kiertämään. Mä laitan täältä toisesta suuntaan.
lisää kyniä. Että, nuo, niin kun, että on mahdollisuus kirjoittaa rukouspyyntö, niin se on hyvin tärkeä asia. Tietysti se on tärkeä asia, että me voimme rukoilla niiden asioiden puolesta, se on tietysti se ihan ensimmäinen asia, mutta toinen asia on myöskin se, että nyt kun me kirjoitamme sen siihen paperille ylös, niin me saamme sen pois niin kuin omalta sydämeltäkin. Että, niin kuin sielunhoidossahan opetetaan sitä ihan, että jos on joku vaikea asia, niin se kannattaa niin kuin kirjoittaa paperille tai sitten puhumalla puhua pois sydämeltä, kertoa jollekin, jolloin se helpottaa meitä. Ja tietysti jollekin kertominen on kaikista parasta, että kerrotaan sen kristitylle ihmisille, joka voi sen sitten viedä Jumalan eteen. Että se on se paras tilanne. Ja ne voi sitten, nuo rukouspyynnöt, niin sitten kun kerätään uhri, niin siinä vaiheessa siihen uhrikoppaan laittaa. Ja tuossa oli paljon tuossa psalmissa sitä, että ylistäkää ja kiittäkää Herraa, niin Maarit ja Harri Verkkoperä, he ovat tuolta Keravan sikiseurakunnasta ja ovat tässä meidän tiimissä myöskin, niin he tulevat meidät nyt sitten ylistikseen ja kiitokseen niin johdattamaan. Kiitos. Kiitos, rakas taivaan Isä. Me saadaan yhdessä tulla sun eteen. Ja yhdessä kasvaa, Herra, sinun pyhässä hengessä. Me pyydetään sun pyhän hengen tulemista, Herra, tähän meidän keskuuteen jokaisen ylle. Me jätetään kaikki tämän päivän kuluessa tapahtuneet asiat ja häiriöt ja kaikki me jätetään nyt mielestä pois. Koska me tiedetään, että Jumala, sinulla on jotain antaa tänä iltana. Sä haluat tehdä, Herra, meissä työtä. Ja me halutaan ylistää ja kiittää Jumala siitä, mitä sinä olet ja mitä sinä olet tehnyt ja mitä teet tällä hetkellä ja mitä tulet tekemään. Tule, Pyhä Henki. Oh,
Tule voimallasi, täytä hengelläsi, minut kokonaan, täytä hengelläsi, täytä hengelläsi. Oikein kansa on minun
Thank you.
Thank you.
tehtyisi minussa. Thank you.
Kyllä meillä on paljon paremmat bileet täällä kuin maailmalla. Meillä on paljon hauskempaa ja aamulla ei pää yhtään kipeä. Ollaan iloisia ja pirteitä aamullakin. Nyt mä pyydän Marja-Liisaa tulemaan tänne. Sopii Marja-Liisa, että tehtäis niin, että mä vähän vaan haastattelisin. Niin Marja-Liisa oli tuossa aika isossa, tai ei aika, vaan todella isossa leikkauksessa. Tuommoisen, ei nyt ihan vuotta, mutta pääsiäisenä. Ja hän haluaa meille kertoa Jumalan kunniaksi, että saako sanoa, mikä sairaus sulla on. Ja hänellä on diabetes, vaikea diabetes. Ja hän joutui leikkaukseen, ja jotka yhtään diabetes sairautta tuntee, niin leikkaus, siis kaikki haavojen parantuminen on äärimmäisen vaikeata. Ja nämä lääkärit ei kovinkaan paljon antanut hänelle toivoa siinä koko leikkauksessa, eivätkä uskaltaneet nukuttaa sua vai miten? Joo, ei uskaltanut koko liian pieni suu, että olisi tullut vaikeuksia hengitysputkien kanssa. No mitä hän sitten teki ja miten kävi? Ja mitä Jumala teki? Mikä Jumalan osuus oli siinä? Jumala antoi niin valtavan voiman, että kaikki te, jotka tunnette mut ja tiedätte, että mä olen todella paniikki-ihminen nimenomaan sairaala-elämässä, niin mä pyysin ihmisiltä rukousta silloin, kun mä tiesin, että mut leikataan. Ja mä pelkäsin sitä aivan mielettömästi. Mutta sitten kun mä menin sinne, niin mä vaan huomasin, että Jumala oli mun kanssa. Ja mä olisin jo ennen, kun mulle sanoi, että mä luulin ensin, että mut nukutetaan. Kun mun lähdettiin sinne yötä ennen, niin mä luulin, että mut nukutetaan. Mutta sitten lääkäri tuli illalla ja sanoi, että mä ei voi nukuttaa, vaan ne puuduttaa. Siinä vaiheessa mä olisin ennen kuin mä sain, tiesin, että uskovat ihmiset rukoilevat mun puolesta. Mä olisin saanut valtavan raivokohtauksen ja olisin sanonut, että mua ei leikata, jos mua ei nukuteta. Mutta Jumala antoi mulle niin valtavan voiman, että mulla oli rauha koko ajan. Ja koko sen leikkauksen aikana, sen puudutuksen aikana ja kaiken aikana mulla oli rauha. Ja sitten kun kaikki mun kaverit sanoi, kun mä leikattiin suonikoljut jaloista, että ne on varsinkin sen kaksi ensimmäistä viikkoa kauhean kivuliat. Niin mun on sanottava Herran kunniaksi, että mulla ei särkynyt ollenkaan jalkoja. Kerrotko vielä, kuinka kauan se leikkaus kesti? Mut vietiin leikkaussaliin 10:30 aamulla. Aamulla ja